Tänne kanavalle ja tässä on tämmönen pieni kesäsarja jakso, ja jos tässä joku katsoo, toi joka katsoi myös sen videon, se kesäs, tai siis se My Day Lovisa Porvo, niin sekin oli tosiaan nyt kun mä en yhtään saa ketjuttua. Oli tosiaan kesäsarja. Mut siis mä teen tän intron täällä jälkeen tämän uimisvideon, minkä näette ihan kohta. Ja myös mä laitan sen, mä laitan lossin, siis mä laitan vähän muutakin. Ja jos mietitte, että mä kuvaan, itse asiassa mä en kerro mistä, koska tää on tosi vähemmä meitä. Mut siis mä kuvaan täällä tän paikan, niinku tän uimajutun, niinku periaatteessa siellä missä niinku puetaan, niin niiden takana, koska tossa on siis ihmisiä, niin mä en vitti kuvata siinä. Mut ai hitsi, toihan toi niinku joku, ei niinku nokkonen pistävä, ai hitsi, sattuu muuta polveen. Mut nähdään siinä uimavideossa sen jälkeen tulee lossi. Ja muistakaa tosiaan pistää kanava tilaukseen, koska se vie vaan suhteen sekunnin tai 2 sekuntia. Ja se auttaa mua tosi paljon ja sä voit perua sen tilauksen. Mutta paina kuitenkin sitä tilanäppyästä, vaikka sä et haluaisikaan katsoa näitä videoita, koska se on mulle iso juttu. Mutta mieluiten katso myös näitä videoita. Mutta tässä tuli tämmönen pieni mainoskatko. Mä olin siis mennä sinne lossille nyt, mutta mä editoin tän jälkeen, jos ei tule tämmösiä mainoskatkoja kohtaaksi uutavasti etu, niin sen uimajutun vähän uimassa. Tai siis mä olin jo uimassa, mutta siis se klippi tulee nyt. Tää on siis mini kesäsarjavideo. Lossi kyydissä mentiin loppuun, koska ei jaksanut vettä. No vitsi. Kattokaa, puhelin ei tippu. Wow. Ei näin. Mä päästiin tähän. Näin. Hupsista. Meidän lisäämme kävi hieman vahinko, mutta ei se mitään haittaa. Ja noin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Painakaa tykkästi, otkaa kanavaa. Laittakaa kommentteja. Ja se olisi moi moi. Ja mä laitan tähän mun vanhaan intran outraksi. En tiedä miksi.